So what can I do for the world's sexiest PI? General Tagar tässä taas. Tex? Tällä kertaa tsekataan peliä Tex Murphy Overseer. Okay? Eli viidettä Tex Murphy-peliä. Ja kolmas, josta olen tehnyt YouTube-kanavalle, niin tsekataan peliä katsauksena. Peli on ensimmäinen Tex Murphy-peli, joka julkaistiin myös DVD-versiona. Tässä pelitsekkauksessa on käytössä DVD-versio, eli välivideot, jotta pelissä on kohtuullisen paljon, ovat parempilaatuisia kuin viidellä CD:llä julkaistu. Pelin graafinen ilme on nyt täysin pistetty uusiksi, ja koneiden tehojen lisääntyessä Tex seikkailee siis täydellä ruudulla koko ajan. Nämä kaikki muut menut ovat piilotettu kätevästi kuvan eri laitoihin, jotta ne saadaan näkymään viemällä hiiren kursori kuvan reunaan. Kahdesta aikaisemmasta tuttu vinkkijärjestelmä on mukana, ja tällä kertaa kaikki puzzlet voi halutessaan autoratkaista kirjoittamalla koodin 911. Peli on periaatteessa uudelleen tehty versio ensimmäisestä Tex Murphy Mean Street-pelistä, ja tämä palvelee aika hyvin tilannetta, jos et ollut tuota ensimmäistä peliä koskaan pelannut. Juonellisesti tämä kertoo Texin ensimmäisestä suuresta jutusta sekä siitä, miten hän tapasi tulevan ex-vaimonsa Silvian. Tarinallisesti Tex siis kertoo sen siellä kyseistä jutusta, ja tarina etenee niin sanotusti flashback-tyylisesti, jossa Tex ja Cersei juttelevat kyseisestä koodista. Peliä julkaisuajankohtana pelanneet tietävät, että peli päätyy tietynlaiseen cliffhangeriin, ja tarinan oli tarkoitus jatkua tästä. Kuitenkin tämän jälkeen Microsoft osti Assassin-softwaren itselleen, eikä uutta Tex Murphy-seikkaa sitten enää tullutkaan. Mutta onneksi Texin tarina ei päättynyt tähän, vaan alkuperäiset tekijät saavat oikeudet peliin itselleen, ja Kickstarter-kampanjan kanssa Tex Murphy palasi pelinä vuonna 2014 Tesla-effekt-pelin muodossa.